Moikka! Tänään ihmetellään, kun Jere tekee perusteellista huoltoa tähän Alphardiin. Sitten kun tämä Alphardin huolto on suoritettu, niin sen jälkeen mä lähden Breviksellä pyörit tuonne pääkaupunkiseudulle päin ja katsotaan, mitä ihmettä siellä tapahtuu ja lähdetään katsoa, että mitä sieltä löytyy. Siellä on muutenkin noin cruisingeja tänään useampi. Eli on tuo Vantaan Night Cruising ja Uusimaan Night Cruising, niin katsotaan, onko siellä jengiä missään päin ja minkälaista menoa. Eli ihan perus öljynvaihtohuoltoa menossa ja tuossa vähän mitä tarkoitus tässä vaihtaa. Siinä on, no toi vaihteisto suodatin, sen mä vaihan vasta myöhemmin, ei ole öljyä nyt, mutta ihan öljyn suodatin öljyt. Raitisilman suodatin ja sitten on toi moottorin imuilman suodatin ja kaikki noi löytyy ihan Toyotan tiskiltä, vaikka vähän harvinaisempi auto kyseessä, niin Toyotan varaosaohjelmat on siitä fiksumpia, että ne tuolla JDM-runkonumerolla löytää ihan kaikki Toyota-liikkeet. Ja nämä taisi kaikki löytyy suoraan hyllystä. Yksi taisi, mä en muista mikä, olisi ollut tuo vaihteiston suodatin. Tuli sitten tuolta Belgian keskusvarastolta, mutta ei mennyt kuin pari päivää siinä. Mutta Euroopan rajojen sisällä kaikki osat. Ja Lexuksen kaahan noin jakaa aika paljon osia. Moottori esimerkiksi on Lexuksessa ollut ihan niin kuin Suomessa myytävänä, niin sen takia löytyy osiakin sit helpolla. Ja toi öljyn suodattimet ja noihan käy jonkun ihan 2-litrasen Avensiksen kaa yhteen, et ei sen spesiaalipaan. Lähdetään vaihtamaan. Valutetaan vanhat öljyt sieltä pihalle ja vaihdetaan toi öljyn suodatin. Sillä eteenpäin. Tämä Alphardi on varmaan isoimpia autoja, mitä mulla on nosturilla ollut. Tän ylemmässä ei nyt päästä, mutta se riittää tuohon öljyjen valutteluun. Et onneksi näihin JDM-vehkeisiin ei paljon tarvii muuten alusta sitä murhetta nähdä, että kunhan muuten vaan pitää puhtaana. Tee se itse miehille pieni vinkki, eli vähän melamiinilevyä, hyvin rullaavat pyörätalle ja vanha hydraaliöljytonkka, niin saa tämmöisen tosi näppärän öljynvalutusastian, ja tässäkin kun korkeus ei ole mitään älyttömän korkeata, niin tämmönen menee erittäin hyvin, ja sitten mulla on semmonen jatkoputki, jos tarvii korkeammalta valuttaa öljyä, mutta jos enemmän teette öljynvaihtoa tai taloudessa on useampia autoja, niin kuin mulla esimerkiksi, että öljynvaihto on säännöllisin väliajoin edessä jossain kuljettimessa, niin tämmönen kupariprikka lajitelma on aika hyvä. Olisiko ollut jonkun alta 20 kuitenkin. Ja mä oon tykännyt joka kerta vaihtaa. Suurin osa ihmisistä varmaan heittää vaan vanhan tiivisteen ympäri ja ei kun tulppa kiinni ihan menoksi, mutta paljon kätevämpi siitä melkein jokaiseen öljyroppuun mätsännyt joku noista. Niin otetaan siitä sopiva ja aina uusi väliini on sitä ainakin kunnolla tiivis. Yes, eli nyt metsästetään öljysuodatinta ja se on mukavasti tuossa koneen etupuolella ja suoraan pakosarjan alla. Kerrankin voi olla itse tässä kuvaushommissa vaan ja palvelu pelaa, että kahviikin oikein tuotiin. Jere vääntää tuo. Eli seuraavaksi olisi tuo öljyn suodatin irti tuolta ja tässä on voi sanoa, että insinööri ainakin ollut hereillä, että siinä öljyn suodattimen alla on semmoinen suppilo, näkyy aika heikosti kamerasta, mutta kun sä väännät ton öljyn suodattimen auki ja sieltä kuitenkin, kun se on tuommoinen metallikuorinen, niin valuu sitä öljyä jonkun verran, niin se valuva öljy kerääntyy tuohon suppiloa ja sitten siinä näkyy ihan tommonen tosi pieni reikä, niin se öljy kootusti tippuu siitä öljypohjan vierestä. Ei sotke paikkoja. Eli sitten roppu väännettiin tuohon paikalleen ja vedetään vielä momenttiin kiinni ja sen jälkeen aletaan vääntää öljyn suodatinta auki tuolta. Nätisti toi öljy.
laittaa kootusti tulee. Jees, sit tota öljysuodatin ruuvataan kiinni ja ihan käsimomentilla vaan. Nyt on tota öljyt koneessa ja pyöräytettiin vähän moottoria ja katsotaan vielä, että menisikö sinne lisää öljyä vai ollaanko me jo. Ollaan vieläkin ylärajassa. Jes, öljyt vaihdettu ja nyt on moottori ilman suodattimen vuoro ja se löytyy tuolta tosta kotelosta noin, mikä on varmaan saman näköinen kaikissa autoissa, missä on vaan vakiokotelo paikallaan. Ja kahdella klipsulla kiinni ja sieltä tulee sitten orkkisfiltteri, tai orkkis ja orkkis, mutta aikaisempi filtteri, joka on ihan hyvin tummunut jo. Pieni ero. Eli Toyota-harrastajille tiedoksi, jos ette alkuperäisiä viitti ostaa, niin Denson-osia kun ostatte, niin pääsette aika lähelle. Eli tääkin oli Toyota orkkispaketissa ja Denson valmistama. Filterin tänne niin näin. Onko se siellä paikalla? Joo. Raitis ilman suodatinta vielä ja se on tää hanskalokeron takana, missä varmaan suurin osa. No olihan siellä jonkun verran kamaa kertynyt aikojen saatossa. Tuli oikein kokoinen suodatinkin. Timmisovitus. Sitten vaan kliks paikalle. Helppo ja nopea. Se oli siinä. Joo, siinä oli pientä perushuoltoa ja taas mennään, vaimo voi ajaa onnellisena auringonlaskuun. Nyt on Jere ton perushuollon tehnyt Alphardiin, siitä vähän näki, että minkälaista vaihtaa tällaiseen autoon suodattimiin ja öljyt. Ja tämmöistä perusjuttuu. Ja mä lähden täältä nyt tonne Vantaalle päin ja katsotaan, minkälainen meno siellä päin.